Hei vaan kaikille. Mä oon tosiaan Leena Männistö ja ollut tässä kouluttajana nyt sitten Minnan työparina. Me ollaan Kauniaista koulutettu. Mä oon sosiaalityöntekijä taustainen ja tällä hetkellä on HUSissa töissä ja LAPE-hankkeen suunnittelijana, mutta että normaalisti johtava sosiaalityöntekijä. Joo, ja mä oon Minna Manelius ja Taidellaan tätä sitten. Eikö nyt hei? Joo. Nyt taitaa kun ei. No niin. No otetaan kohta. Kolmas kerta. Mä oon Minna Manelius ja mä oon johtavana sosiaalityöntekijänä nuorten palveluissa Helsingissä. Ja mä oon sosiaalityöntekijä ja sit mä oon toiselta koulutukselta perheterapeutti. Mm. Ja sitten voidaan nyt paljastaa, kun Päivi sanoi, että jotain meillä on, mitä hän ei tiedä, niin tämä on aika tämmöinen perinteinen esitys, että me ollaan nyt koottu tähän niitä sukupuun tekemistä tavallaan teille kertaukseksi, että perheterapeutithan varmaan hyvin tietää sukupuun ja sen käytön, ja sosiaalityöntekijöille tämä on nyt sitten semmoinen kertauskoulutus. Joo, ja me huomattiin meidän Kauniaisten koulutuksissa, että jotenkin ne perusasiat on hirveän tärkeitä. Että jotenkin käsitellään, että miten se sukupuussa nähdään asioita, miten aikajanalla nähdään asioita ja miten se verkostokartta saadaan siihen mukaan, niin sen perusteella me nyt rakennettiin sitten tätä pakettia. Mä avaan täältä. Joo, ja tässä niin kuin aluksi muutama tämmöinen yhteenveto niin kuin sukupuusta, jonka Päivi Petrelius on koonnut ja esittänyt ilmeisesti tuolla Pohjois-Suomessa. Mutta sukupuuhan niin kuin koko yhteen perhettä koskevan tiedon. Joo, me oikeastaan siinä koulutuksessa lähdettiin siitä, että työryhmä ei ollut tehnyt juurikaan sukupuita. Eli se oli aika uusi ja aloitettiin siitä, että miten piirretään ympyröitä ja neliöitä ja miten päästään sitten eteenpäin siinä piirroksissa. Ehkä me ei vielä siinä alkuvaiheessa, kun alettiin kouluttaa, niin ei alettu vielä tekemään esimerkiksi sairauksia tai muita toistuvia asioita siellä suvussa, mutta tuotiin sitä esiin, että esimerkiksi terveydenhuollossa niin aika paljon lääkärit vaikka suvussa piirtää, jos vaikka suvussa on syöpädiagnoosi, niin nopeasti voi lääkäri alkaa piirtämään sukupuuta ja näkee nopeasti, että missä sitä on. Niin, että sukupuuta voidaan tehdä niin kuin aika monessa kontekstissa ja monien silmälasienkin kautta, mutta tässäkin sitten kun me lähdettiin opettaa sitä sukupuuta, niin koko aikahan se niin kuin rikastui, että tuli lisää ja lisää, mitä sinne sukupuuhun voi piirtää. No mihin nyt ylipäätään sitten sitä sukupuuta tarvitaan? Niin sukupuuhan tuo esiin siis sen lisäksi, että se tuo sen suvun esiin ja sen perheen ja eikä vaan sen lähiperheen, vaan että se tuo myös esiin ne suhteet, ne perheenjäsenten väliset suhteet. Ja sehän on niinku oleellista koko tässä systeemisessä lastensuojelussa, että me tarkastellaan niitä suhteita. Joo, mä mietin, että meidän koulutuksessa ehkä tuli esiin, että sellaisia niin kuin perinteisiä ydinperheitä siellä ei ollut hirveän paljon, vaan niin kuin, että oli monta kertaa niin, että sieltä oli myös poistuneita niin kuin perheistä ja suvuista, ja että jotenkin sitä, miten sitä saada sitten näkyviin, jos sieltä ei jää sitä niin kuin perheen yhteistä lasta tai jotain muuta, että jotenkin se, että on mun, sun ja meidän lapsia, niin ne on aika niin kuin laajoja ja isoja, niitä ei sitten ihan tuollaiselle perusfläppipaperille välttämättä piirrellä. Se, miten me sitten nyt tätä varten jäsennettiin, että mitä, niin kuin, mitä sillä sukupuulla tehdään tässä systeemisessä lastensuojelussa, nimenomaan jos me ajatellaan sitä systeemisen lastensuojelutiimin tehtävää, niin tietenkin ensisijaisesti se sukupuu on niin kuin se yhteinen väline siihen, että me nähdään yhdellä silmäyksellä se mikä niin kuin siinä perhetilanteessa on, ja kun niitä oppii katsomaan, niin oppii varmaan myös niin kuin näkemään jo aika niin kuin nopeammin kuin siitä sukupuusta, että minkä tyyppinen perhe tämä on, tai jotain tiettyjä asioita. Ja sen lisäksi, niin kuin mikä tuli tuossa
vahvasti noissa alussa, niin sen lisäksi, että tämä sukupuu on niin kuin työväline siinä asiakastyössä ja erityisesti tietenkin työväline sille asiakkaalle, ja se on tietenkin niin kuin se tärkein, se ykköskohta. Niin me haluttiin jotenkin nostaa siihen rinnalle nyt, kun tästä puhutaan tästä systeemisestä lastensuojelusta ja systeemisen lastensuojelun tekemisestä, niin me nähtiin voimakkaasti, että se sukupuu on myös sen tiimin ja työntekijän niin kuin se yhteinen väline, joka hahmottaa sitä yhteistä tekemistä, ja se on tavallaan se ydin, mistä lähdetään liikkeelle. Ja sitten vielä niin kuin se, mikä nousi jotenkin ehkä Minnan oivalluksen kautta siihen niin kuin mukaan, että kun se sukupuu on tehty, niin tavallaan me ollaan tehty sitä lastensuojelulain mukaista läheisverkoston selvittämistä. Jotenkin tässä koulutettaessa Kauniaisten tiimiä, niin tuli esiin se, että kun he on niin pieni kunta, niin heillä on kaikki lastensuojelusta vammaispuolen palveluihin heillä, että joka tapauksessa mahdollisimman varhaisessa vaiheessa tehty niin kuin läheisverkoston kartoitus on oleellinen, koska silloin voidaan niin kuin miettiä, että ketkä siellä luontaisesti voisi auttaa sitä perhettä, ja sitten kuitenkin kun lastensuojelulaissa on, että verkosto pitää kartoittaa, ja sitten me tuotiin ihan esiin muitakin menetelmiä, esimerkiksi niin kuin läheisneuvonpitoa ja verkostokonsultointia ja niin kuin muita ajatuksia. Meidän niin kuin se ajatus oli siitä, että mitä aikaisemmassa ja varhaisemmassa vaiheessa me tiedetään, ketä ne on, niin sen helpompi on jatkossa työskennellä. Ja me laitettiin vähän tuohon kysymykseksi ja teillekin niin kuin pohdittavaksi, että sukupuuhan pitäisi periaatteessa olla sellainen väline, joka olisi tehty niin kuin jo siellä ihan järjestelmällisesti, jo ehkä niin kuin arviointivaiheessa, kun on kyse lastensuojeluperheestä. Tai niin vähintäänkin siinä vaiheessa, kun arvioinnista siirtyy niin kuin lastensuojeluasiakkaaksi. Jos me ajatellaan niin kuin tai lakia niin kuin sosiaalihuollon ja lastensuojelun välillä, että kun lastensuojelu yhä enemmän niin kuin sitten valikoituu nimenomaan niin kuin ne perheet, joilla on huolta siitä, on ihan sitä niin kuin vaarasijoitukseen tai huolta niin kuin puutteita siinä vanhemmuudessa, niin vakavia puutteita, että koko ajan niin kuin punnitaan sitä tilannetta, niin silloinhan periaatteessa kaikille, jotka on sitten lastensuojelun avohuollon asiakkaana, pitäisi olla niin kuin tehty se sukupuu, jos ajatellaan niin kuin järjestelmällisesti. Mä en tiedä, mitä te muut ajattelette tästä, mutta sehän vastaisi myös sitä lastensuojelulain mukaista niin kuin lähes verkoston selvittämistä, ja sitten jos tulisi niitä sijoitustilanteista kiireellisestikin, niin tiedettäisiin jo se läheisverkosto, tiedettäisiin, jos siellä on ihmisiä, joille esimerkiksi, jotka voi kantaa huolta. Ja sitten semmoinen asia, mikä tuli, mistä keskusteltiin koulutuksessa, mutta muutenkin ollaan keskusteltu siitä, että välttämättä siinä sukupuussa ei näy niitä kaikkia ihmisiä, jotka on tiedossa. Että voi olla paljon isiä, jotka ei ole tunnustanut isyyttään, ja sitten kun tulee lastensuojelun, tulee vaikka sijoitusuhka ja ajatus siitä, että tässä pitää kokeilla niin kuin jotain niin kuin tukevampia, niin voi olla, että ne ei näykään siellä väestötietojärjestelmässä. Mutta sitten kun niistä on keskusteltu perheen kanssa, niin voi olla, että ne ihmiset onkin elämässä, vaikka ne ei ole virallisesti ei ole vaikka tunnustanut sitä isyyttä. Niin ne voi silti olla niin kuin tosi merkittävässä roolissa, ja ne voi nousta esiin. Ja sinänsä mä halusin vielä tässä alussa nostaa esiin tästä sukupuun niin kuin käyttämisestä tai tarkoituksesta nimenomaan vielä sen, että miten se palvelee sekä sitä asiakasta itseään että sitä tiimiä, niin siinä, että kun me siirretään se asia siihen paperille tai me piirretään se, niin sehän on jo väline siitä, että ei enää ajatella sitä yksittäistä ahdinkoa tai sitä yksittäistä niin kuin vaikeaa tilannetta, vaan pystytäänkin katsoa sitä koko systeemiä. Et sehän on niin kuin jo selkeä askel siihen, että me katsotaan sitä yhteydessä niin kuin koko siihen systeemiin ja katsotaan niitä suhteita. Ja jos tuli monta kertaa esiin, että perheessä on ollut vaikka siellä suvussa vakavia mielenterveysongelmia, jotka sitten näkyy siellä niin kuin monta sukupolvea alaspäin, tai sitten toinen on niin kuin päihdeongelmat, missä voi olla, että niin kuin lapsen vanhempi on ollut sijoitettuna, että on ylisukupolvisuushaastetta, ja sitten siellä on niin kuin samoja syitä ollut jo aikaisemmilla sukupolvilla. Ja tässä nyt sitten se, että miten me nyt opetettiin sitä sukupuun käyttöä. Eli ensin tietenkin puhuttiin näistä perusteista, mitä tässä nyt lyhyesti kerrattiin, ja että miksi sukupuuta kannattaa tehdä. Ja sitten niin kuin ensimmäinen askel siinä tiimin kanssa meillä oli se, että jokainen
teki, harjoitteli tekemällä sen oman sukupuun. Ja sitten kun me pyydettiin heitä lähteä siihen oman sukupuun tekoon, niin siinä hirveän tärkeet on heti sanoa, että tätä ei tarvitse jakaa. Koska se voi aika nopeasti muodostua hirveän henkilökohtaiseksi. Ja kun on erilaisia tiimejä ja ei täysin tiedetä heidän taustaa, vaikka on pitkään voinut työskennellä yhdessä, niin se on kuitenkin tärkeä heti siinä sanoa, että tästä voi itse valita, mitä haluaa jakaa. Jakaa tiimin kanssa. Ja me varmaan tehtiin siinä ensimmäisellä päivällä, kun me ensin oltiin mietitty niitä tiimin arvoja ja pelisääntöjä, ja sitten me alettiin harjoittelemaan sitä sukupuutekoa, niin me kerrottiin, miten se tehdään, ja niin kuin sen kautta, että vähän niin kuin kotitehtäväksi, että piirretään sitä sukupuuta, ja ihmiset tuo vähän eri tavoin niitä. Sitten voi olla, että se on helpompi, tai onkin usein paljon helpompi tuoda se asiakas perhe kuin se oma, mutta sen tekeminen on helpompaa, kun on itse harjoitellut sillä omalla. Ja kyllä se näki, kun kaikki alkoi tekemään, tai kun ihmiset alkoi siinä tekemään sitä omaa perhettä, toisethan jako enemmän siitä ja halusi heti niin kuin kommentoida, että mä näen täällä heti tämän niin kuin näin, ja et enhän mä ole koskaan ajatellut, että meillä on tämmöinen niin kuin tapa ollut perheessä. Niin toiset ei kauheasti maininnut mitään, mutta mun mielestä se näkyy, että kaikki innostui. Kaikkihan on hirveän mielellään myös tutkii sitä omaa ja omaa itseä. Ja kyllähän se nyt kaikessa työssä on tärkeää, että ensin vähän tietää itsestä ennen kuin alkaa tutkia muita perheitä. Ja ne oli jotenkin jänniä ilmiöitä, mitä sieltä tuli. Et tietenkin perheterapeuttina sitä näkee monia asioita siitä sukupuusta, kun sitä on harjoitellut, mutta sitten niin kuin työntekijät, kun ne teki, niin mä, että kattokaa, että ne syntymäpäivät ja kuolinpäivät voi toistua ja niin kuin sellaisia samoja, tai jos miettii niin kuin nimiä, niin onko tiennyt niiden nimien alkuperää ja semmoisia niin kuin jänniä oivalluksia siellä sitten tapahtui. Et mun mielestä aina mielenkiintoisinta on, että miten samassa suvussa vaikka tiettynä päivinä synnytään tai kuollaan. Et jotain myös kohtalon omaisuutta tuli niissä esiin. Mutta sitten tosiaan se, että me edettiin niinku askeleittain, eli sitten alettiin tehdä niitä asiakastapauksien sukupuita. Ja ensin Minna teki, koska Minnalla se oli niin luontavasti hallussa perheterapeuttina, ensin Minna piirsi niitä valmiiksi. Mutta aika pian me alettiin sitten edellyttää, että jokainen tekee ne keissit, mitkä käsitellään, niin jokainen se vastuutyöntekijä valmistelee sen sukupuun. Niin, tässäkin tietenkin on tässä tiimissä, että perheterapeutti on vain joitain tunteja paikalla siellä tiimeissä, jolloin ei voi ajatella, että sitä aikaa käytetään esimerkiksi sen sukupuun tekoon. Ja jotenkin sen ajatus siitä, että valmistellaan aika hyvin ne pohjat siihen yhteiseen aikaan, milloin perheterapeutti on paikalla, jos on sellainen tilanne, että perheterapeutti osallistuu ainoastaan tiimikokouksiin. Ja sitten sitä mukaan, kun niitä tekee enemmän ja enemmän, niin siitä tulee semmoinen luonteva tapa, itse asiassa aika nopeakin tapa hahmottaa se perhetilanne, sitten kun se on opittu. Niin mä sitten aluksi ajattelin, tai sitten kun kuulin muiden kokemuksia, mä ajattelin, että oltiinko me liian vaativia, kun me heti vaadittiin, että teette omista keisseistänne sitten valmiiksi sen sukupuun. Mut sitten itse asiassa sehän nopeuttaa myös sitä case-käsittelyä, että me päästään niin kuin jotenkin suoraan puhumaan siitä aiheesta, kun se sukupuu on siinä esillä. Niin sitten tietenkin, kun ensin on tehty niistä asiakkaista, käytetään siinä tiimissä, totutaan niin kuin käyttää sitä, niin sitten tämä neljäs askel meidän mielestä on sitten se käyttö asiakkaan kanssa. Sitten on jo, että on tavallaan jo niin kuin vahvuutta tai varmuutta siinä sen käytössä. Sitten mä mietin, mitä me laitettiin tuohon, että me käytiin paljon keskustelua, että mitä me voidaan sieltä väestötietojärjestelmästä katsoa. Että niin kuin, että onko se kaikille koko Suomen tiimeissä selvä, että se on meidän tosi tärkeä työväline. Että me voidaan katsoa niitä perheitä sieltä ja sukuja. Et meille ainakin se tuli tämän koulutuksen myötä vähän niin kuin yllätyksenä, joo, että ei lähetäkään niin paljon katsomaan tai etsimään sitä. Niin, että tiimi jotenkin suhtautui siihen, joo, väestörekisteritietojen katsomiseen. Ja me kyllä, tietenkin me ollaan tehty lastensuojelutyötä suuressa kaupungissa, ja me kyllä niin kuin vahvistettiin sitä, että ne on lastensuojeluasiakasperheitä. He tekevät lastensuojelulain mukaista selvitystä. Heillä on oikeus katsoa myös väestörekisteritiedoista. Siis toki niin kuin haastatellen perhettä myös, mutta et se niin kuin jotenkin sen vahvistaminen, että lastensuojelussa on mahdollisuus katsoa ne tiedot sieltä väestörekisteristä.
Joo. Ja sitten ehkä se, että kuinka paljon eri käytäntöjä mietittiin sitä keskenään on koko maassa. Että kuinka niin kuin esimerkiksi perehdytyksessä puhutaan siitä, että se on meidän työväline. Mm. Ja kuinka monella, vaikka isoissa kaupungeissa voi olla, että siihen niin kuin maanlaajuiseen maamekirjaan, mistä näkee muita tietoja, niin kenellä on käyttöoikeudet siihen. Ja käytetäänkö sihteerin palveluita esimerkiksi niiden tietojen etsimiseen. Tätä me paljon mietittiin. Ja tietenkin siinä sitten, kun siinä on rinnalla se asiakkaan kanssa työskentely sukupuun kanssa ja asiakkaalta tuleva tieto, niin toki siinä voi sit käydä niinkin, kun äsken puhuttiin noista yllättävistä sattumista ja muista, mitä sukupuus huomaa, niin sitten tietenkin, kun me käytetään viranomaisena myös sitä väestörekisteriä, niin sieltähän voi tulla myös tietoja, mitä perhe itse edes tiedä. Niin, tai sitten voi olla, että joku väärä henkilö on vaikka tunnustanut lapsen nimensä, mikä sitten oikeasti ei ole. Näitäkin on tullut. Et mä oon itse piirtänyt, en tässä koulutuksessa, mutta aikaisemmin lastensuojelun sosiaalityöntekijänä on piirtänyt sukupuuta, jolloin on sitten perheen kanssa alkanut käymään sitä läpi ja mulle on sanottu, että ei tämä itse asiassa ole mun isoisä, vaan se on hänen veljensä, mutta on tunnustettu näin. Niin, että ne tiedot ei. Ja sitten vielä se, että mikä tuossa vielä tähän kalvoon oli otettu, mikä ehkä nyt sitten, kun seuraavaksi myös Päivi ja Elina puhuu näistä ydinelementeistä, niin kyllä me nähdään just nimenomaan niin, että sukupuu on yksi ydinelementti tässä systeemisessä lastensuojelussa. Ja se viikkokokouskäsittelykin rakentuu sen sukupuun varaan. No vielä siitä sukupuun teosta ja sen opettamisesta. Eli siitähän me lähdettiin, että aika matalalla kynnyksellä. Ja sä opetit meille, että ei ole oikeaa, niin kuin Minna perheterapeuttina oli sitten meidän asiantuntija ja me sitten tiimiläisten kanssa aina kysyttiin, että no, onko tämä nyt oikein tai väärin, niin musta se oli jotenkin niin kuin siinä opettamisessa niin kuin se järkevä. Mä ehkä vietin sitä, että mikä on oikein tai väärin, niin onko viivat samalla tasolla tai nyt mulla ei ole näitä ympyröitä tai neliöitä tai jotenkin näin mene samantasoisesti, niin eihän siinä nyt oikeaa ja väärää ole. Mutta se ajatus siitä, että me ollaan ehkä sosiaalityössä ja sosiaalityöntekijöinä, me tehdään niin paljon sitä viranomaistyötä, on tosi tärkeää, että nämä on oikein, niin se, että otetaan sitä fläppiä ja aletaan piirtämään, niin se on ehkä ollut niin kuin vieraampaa. Siinä on niin kuin kynnys aloittaa se piirtäminen ja tosiaan niin kuin se, me huomattiin, että se oli kynnys monelle just se, että onko tämä nyt varmasti oikea. Me yritettiin niin kuin mahdollisimman paljon. Minnalta tuli sitä viestiä, että tehkää vaan, että ei se ole oikein tai väärin. Että kun se on saatu sinne paperille, niin se jo palvelee sen tehtävänsä, että se on piirretty. Sittenhän sitä voi harjoitella ja siitä sä kyllä pidet kiinni, että hirveän hyvä olisi, jos ne sukupolvet saisi. Joo, ja silloinhan sen huomaa sillä pysymään niin kuin taas tietyillä tasoilla. Kun ajattelee, että me mennään siihen yhteiseen tiimikokoukseen ja palaveriin, ja kun on valmisteltu se perheen sukupuu ja aikajana ja verkostokartta valmiiksi, niin silloinhan niin kuin työntekijät, ketkä muut ei tunne sitä, niin muutamalla katseella näkee, että hei, missä tässä ollaan menossa, että me myös säästetään sitä arvokasta yhteistä aikaa siihen, että me voidaan niin kuin sitä katseella katsoa, että missä tässä mennään. Ja aina se sitten voi rikastua, sit voi lisätä värejä ja niitä yhteyksiä ja suhteiden muotoja, kun on opittu se perustekniikka. Sitten tässä mä antaisin Minnalle puheenvuoron, että mitä siitä sitten katsotaan siitä sukupuusta, niin, muuta kuin ne ilmiselvät asiat. Niin mä mietin, että ehkä se oleellisin on siinä, että kun meillä on se perussukupuu piirretty siihen ja meillä on ne kolme sukupolvea tai neljä sukupolvea siinä olemassa, niin mietitään, että mitkä ne vuorovaikutussuhteet siinä on. Ja sitten on monilla, tosi monilla näillä asiakkailla, mitä me ollaan käyty, niin on ollut sillä, että niillä vanhemmilla, sen lapsen vanhemmilla on jo ollut lastensuojeluasiakkuutta. Ja silloin me mietittiin sitä, että kuka on hoitanut tätä lasta silloin, kun on ollut vaikka 15-vuotias, milloin se sijoitus on tullut, tai 16-vuotiaana. Kuka on kantanut vastuuta, koska tosi monta ja usein kävi niin, että ne perhekuviot toistuivat. Ja siitä me käytiin ihan hirveän hyvää keskustelua, koska sit monta kertaa oli myös niin kuin niissä puheissa sitä, että ne kokemukset ehkä lastensuojelusta ei ollut niin hirveän hyviä. Et on voinut olla, että ne asiakkaat sit itse kertoo, että niillä on epäluottamusta tai ei ole toimittu ehkä avoimesti tai ei olla oikein tiedetty, niin sitten tämmöinen niin kuin
sukupuun teko ja näkyvillä olo, niin se voi auttaa myös siitä, että me voidaan saada luottamusta ja ymmärrystä. Et nyt tämä näyttää siltä, että tämä sama asia toistuu nyt samassa vaiheessa, milloin vaikka se lapsen äiti on otettu vastaan. Ja ne oli sellaisia niin kuin, tosi hyviä keskusteluja. Ja sitten toinen asia on, että jotenkin meillä tapahtuu asioita täällä niin kuin, jotenkin koko ajan kovempaa vauhtia. Ja sitten monta kertaa oli se, että niin kuin esimerkiksi vanhempien koulutustausta, että vaikka ajattelet omia sellaisia 90-100-vuotiaita ehkä tällä hetkellä isovanhempi, niin he välttämättä ollut käynyt mitään kouluja. Ja sitten on ollut sota ja on lähetetty sotalapsiksi. Et mitkä on se tausta niin kuin ylipäätään siitä huolenpidosta? Ja niin kuin, et minkälaista niin kuin suvun taakkaa siinä kannetaan ihan meidän niin kuin historiallisista syistä. Ja ne näkyy aika hyvin siitä, että mistä suunnalta esimerkiksi Suomeen nämä perheet on tullut ja kuinka lähellä on sitä läheisverkostoa olemassa. Ja se just se sukupolvien tilanne, niin siitä me kyllä käytiin aika paljon keskustelua, että jos siellä vaikka on, että on jollain ammatillinen tutkinto olemassa, niin voi olla, että ne on sukunsa kuitenkin ensimmäisiä, joilla on. Ja sitten se, mikä on tässä niinku ajansuuntaisesti, niin aika paljon nämä asiakkuudet, mitä me käytiin läpi, niin on niinku laman aikana niissä perheissä on tapahtunut yllättäviä ja niinku tosi surullisia asioita. Ja se näyttäytyi aika paljon, siitä me käytiin keskustelua. Joo, se on hirveän tärkeää, että siihen perhetilanteen tai sen perheen näkemiseen tavallaan tulee se historiallinen yhteys, minkä Minna tuossa kuvasi, että se tuodaan siihen niin kuin rinnalle. Ja sitten myös ihan niin kuin nähdään just ammattien ja muiden kautta tavallaan sitä kulttuuriakin ja sitä perhekulttuuria, että millainen se on ollut. Ja kuka sitten ehkä nyt niin kuin lastensuojelullisessa kontekstissa hirveän usein se, kun oli näitä niin kuin rikkonaisia perheitä, missä on paljon niin kuin ollut puutteita siinä vanhemmuudessa, niin kuka sitten siellä on ollut se, joka on pitänyt huolta? Ja miten se on niin kuin jakautunut sitten se huolenpito, että on päästy niin kuin eteenpäin siinä? Niin, ja sitten tietenkin hirveän tärkeä asia, mistä me käytiin keskustelua, että mitä niin kuin itse on saanut lapsena tai nuorena, ja miten sitä sitten mallintaa niille omille lapsille. Et siitä me käytiin niin kuin hirveän tärkeää keskustelua, että ketkä on ollut tukena, ketä sen perheen apuna on silloin ollut, kun siellä on ollut vaikeita aikoja. Nämä on niin kuin monta kertaa, nämä on hirveän yksin. Et voi olla, että on iso suku taustalla, mutta sitten oikeasti, jos alettaisiin tekemään vaikka jotain läheisneuvonpitotyyppistä niin kuin menetelmää käyttää, niin siellä ei olekaan ketä auttaa. Et voi olla, että nämä on hirveän yksin. Joo. Ja minkä varassa sitten lopulta, kenen varassa tai minkä suhteen varassa se lapsi lopulta kasvaa, niin semmoisten kysymysten ääressä me sitten lopulta monesti oltiin, että on suku ja on tämä perhe, mutta mikä on se suhde, minkä varassa se lapsi kasvaa ihmiseksi. Kyllä siinä niin kuin hyvin pitkälle siinä sukupuun tutkiskelussa tosiaan pääsee. Tosiaan se, minkä me jo sanottiin, eli se on tämän systeemisen lastensuojelun ydinelementti, tämä sukupuu, ja me otettiin se sillä lailla käyttöön tuolla Kauniaisissa, että kun siellä on sovittu tämä viikkokokousaika, niin että joka viikkokokouksessa sitten käsitellään tavallaan kaksi asiakastapausta tämän systeemisen mukaan. Joka viikkokokouksessa myös käydään kaikki asiakasperheet silleen hyvin lyhyesti liikennevalotyyppisesti se tilanne läpi, ja sieltä valikoituu yksi tämmöinen akuutti tapaus, josta mahdollisesti sitten piirretään niin kuin siinä ad hocina heti semmoinen luonnos sukupuusta. Mutta se toinen tapaus on aina sitten semmoinen, jonka on etukäteen valmisteltu sitten se työntekijä, jolle on sovittu, että hän valmistelee omasta keissistään. Joo, ja se niin kuin ajatus siitä, että meillä on kuitenkin ollut vain niin kuin 6 koulutuspäivää ja sitten sen lisäksi niin kuin meillä on näitä työnohjauskäyntejä siellä ollut, niin me ajateltiin, että niin kuin aika paljon on sosiaalityöntekijöillä asiakkaita ja hirveä kiire ja tätä tiimiä ei nyt niin koske työntekijöiden vaihdokset, mutta mietitään, niin kuin, että on muutama perusasia, miten sitä systeemisuutta siinä tiimikokouksessa käsitellään. Ja se nimenomaan olisi se, että sen sukupuun lisäksi olisi aikajana, että kaikki tietäisi, mitä on tapahtunut, ja sitten se verkostokartta, että ketkä ne toimijat
siinä on olemassa. Siitä puhutaan kohta vähän lisää. Ja sitten ajatus siitä, että me käytäisiin siinä keskustelua siitä hypoteeseista, että saataisiin vähän niin kuin moniäänestä ja niin kuin monen työntekijän ajatuksia siitä, että mistä tästä oikeasti voisi olla kyse ja mihin suuntaan ollaan menossa. Ja sitten tietenkin tuossa sen valmistelussa, niin silloin kun se tehdään valmistelusti se sukupuu, niin sehän on tärkeää, että sosiaalityöntekijällä on jo kontakti siihen perheeseen ja hän on niin kuin valmistellut sitä sukupuuta yhdessä perheen kanssa. Mutta sitten ehdottomasti tietenkin sen tiimiviikkokokouksen jälkeen niin työntekijä palaa siihen sukupuuhun ja niihin hypoteeseihin sit yhdessä perheen kanssa. Ja se työskentely etenee siitä. Niin, eikä pelkästään sen sukupuun, vaan myös niin kuin se verkostokartta, mitä me ollaan yhdessä mietitty, piirretty samanlaiselle flapille kuin se sukupuu ja sitten se aikajana. Et niin kuin palautetaan niin, koko sen sitä perheen kanssa. Ja tässä on nyt se, mitä mä äsken sanoin. Niin, että me jo ennakoitiin tämän. mutta tuossa on myös mun mielestä tärkeää se, että tavallaan siinä sukupuun tarkastelussa tavallaan siirrytään pois siitä, että etsitään jotain syyllistä tai yhtä syytä, vaan että se on sitä yhteisen ymmärryksen luomista siitä kokonaistilanteesta. Ja se on sitä niin kuin kokonaisvaltaista katsomista. Ja se on tärkeä sekä sille asiakkaalle että sille työntekijälle, että se pystyy katsoa sitä kauempaa sitä tilannetta. Joo. Sitten tulee nämä seuraavat asiat. Eli me nähtiin niin, että sukupuu pitää täydentää niin kuin sillä aikajanalla, koska se aikajana tuo jotenkin siihen, kun siinä on suku ja verkosto, ne niin kuin luonnolliset verkostot siinä sukupuussa, niin aikajana tuo sitten esiin myös sen palvelujärjestelmän. Ja nämä, kun nämä olivat usein pitkäaikaisia lastensuojeluasiakkaita, niin toi ne kaikki niin kuin tukitoimet siihen rinnalle. Me pystyttiin niin kuin silloin vielä näkemään se tilanne niin, että miten se palvelujärjestelmä liittyy sen asiakkaan tilanteeseen. Joo, ja me ajateltiin, että kun me aletaan tekemään sitä aikajanaa, niin käytiin ihan selkeästi läpi se, että milloin se asiakkuus on alkanut ja miltä se asiakassuunnitelma siinä vaiheessa näyttäytyy. Eli minkälaisia tukitoimia siellä on tarjottu ja miten sitä on arvioitu. Et jotenkin monta kertaa nähtiin, että ehkä lastensuojelussa ne avohuollon tukitoimet on ollut niin kuin samankaltaisia. Et joidenkin perheiden kohdalla voi olla, että siellä on 4 jaksoa vaikka perhetyötä. Ja onko silloin ihan tiedossa, että mihin niin kuin tarpeeseen se on ollut. Et kyllä niin kuin sen perhetyön esimerkiksi pitäisi olla määräaikaista. Mm. Ja sitten, että mitkä ne tavoitteet sille perhetyölle on ja miten sitä arvioidaan. Et onko se niin kuin tarpeellista, että käydään, niin kuin, että perhetyön jakso kestää vuoden ja sitten on vähän aikaa tauko ja sitten tulee uusi. Sitten tarjotaan taas perhetyö. Et onko meillä niin kuin tässä järjestelmässä niin kuin liian vähän niitä tukitoimia, mitä ne perhe oikeasti tarvisi, koska siellä tuli näkyviin vaikka sellainen, että tarvisi vaikka kotipalvelua. Lastenhoito auttaisi saamaan paljon voimavaroja perheelle, mutta sitten sitä ei ollut tarjolla. Että sitä ei vaikka voida ostaa sitä lastenhoitoapua. Ja sitten mietitään, että minkä takia sit 5 vuotta myöhemmin tilanne näyttää tältä, jos perhe kertoo, että tuossa vaiheessa, että me oltaisiin oikeasti tarvittu sitä lastenhoitoa. Ja kyllä niillä aikajanoilla myös näkyy se, että miten paljon palvelua. Että kyllä ne aikajanat opetti sen, miten tärkeä on niin kuin pysähtyä katsomaan, että mitä kaikkea tämä lapsi ja tämä perhe on saanut. Ja jos ollaan siinä pisteessä, niin kuin tässä nyt lastensuojelussa sit usein ollaan, että ne ei riitä. Tietenkin se sukupuu auttaa myös näkemään, mistä se riittämättömyys sitten kumpuaa. Mutta että me nähdään, että mitä palveluja ollaan tarjottu, ettei taas niin kuin tarjota sitä samaa. Että katsotaan sitä jotenkin sitä kokonaisuutta ja otetaan vaikka niin kuin aikalisä siihen harkintaan, että miten me nyt edetään sen perheen kanssa. Joskus se voi olla tärkeä puhua sen perheenkin kanssa siitä, että miltä heistä nyt tuntuu, kun he on saanut sitä, tätä ja tota, ja mitä he pystyvät enää niin kuin vielä vastaanottamaan. Tuossa on jännä, kun mä oon Helsingissä jälkihuollossa esimiehenä ja me ollaan siellä systeemistä mallia harjoiteltu jo pidemmän aikaa. Ja siellä, kun me ollaan alettu tekemään tällaisia case-kokouksia, missä me käydään sukupuuta läpi ja aikajanaa ja sitä verkostokarttaa,
niin siellä näkyy hirveän selvästi, että ne pulmat on voinut alkaa silloin vaikka niin kuin 4-vuotiaana tai 6-vuotiaana. Ja katsoa sitä peruutuspeiliä, että mitä siellä lastensuojelussa on niin kuin tapahtunut. Ja sitten kun on hirveän suuri vaihtuvuus työntekijöissä, niin mä oon itse ainakin hirveän huolissa, että milloin ne kerkee lukea ja tutustua siihen tarinaan. Että tässä kun meillä tulee siihen systeemiseen keissitapaamisiin, niin meidän tiimikokouksiin tuodaan se aikajana ja verkostokartta ja sukupuu, niin silloin vähän niin kuin tiedetään se koko lastensuojeluhistoria. Ja mä oon itse niin kuin kyllä niin kuin aika surullinen ja ihmeissään myös siinä vaiheessa, kun ollaan siellä lastensuojelun toisessa päässä, että kuinka paljon niitä samoja palveluita on ollut, tai että kun työntekijät on vaihtunut, niin ei oikeastaan olla tiedetty, mitä siellä aikaisemmin on tapahtunut. Ja toki niin kun on niitä tilanteita, missä täytyykin sanoa, että tämä lapsi on tarvinnut kasvaakseen aikuiseksi niin kun jatkuvan viranomaistuen. Tai viranomaiset on ollut ne omaiset, jotka on kulkenut rinnalla. Mutta kun me semmoinenkin ratkaisu tehdään, että me tarjotaan esimerkiksi avohuollosta se viranomainen tai omainen rinnalle kulkijaksi, niin kuin vaikka ihan sinne täysi-ikäisyyteen asti, niin silloin toivoisin, että se ratkaisu tehdään jotenkin tietoisesti. Jotenkin niin, että me ei sitten tarjota niin kuin aina vuotta sitä ja puoli vuotta tätä ja sitten tota, vaan että me niin kuin nähdään, että nyt tämä lapsi tarvii sen tuen ihan koko kasvuikänsä ajan. Ja sillä lailla niin kuin pysähdytään katsomaan sitä systeemiä tässä kohti. Ja mun mielestä se, että tämä sukupuu tehdään ja aikajana siihen rinnalle ja katsotaan sinne niin kuin historiaan, niin sitten se auttaa meitä katsomaan eteenpäin. Koska siitähän sen systeemisen tiimin on niiden hypoteesien kautta rakennettava sitä suunnitelmaa sinne eteenpäin ja rakennettava sitä aikajanaa sinne eteenpäin, että se olisi sitten toisenlainen. Sitten me mennään vielä tuohon verkostokarttaan. Eli sitten meillä on ehkä nyt niitä huomioita, että jotenkin meillä niin kuin, no sekä oman työkokemuksen, meidän kummankin työkokemuksen perusteella, mutta sitten myös niin kuin systeemisen mallin kouluttajana, niin on tullut esiin varsinkin niin kuin isoja kaupunkia koskien, niin meillä on tosi paljon päällekkäisiä suunnitelmia. Meillä voi olla suunnitelma lastensuojelussa ja sitten meillä on aikuispsykiatriassa suunnitelma ja nämä suunnitelmat ei niin kuin keskustele keskenään. Ja tämä on hirveän suuri ongelma. Ja siinä voi lisäksi olla myös niin kuin, suunnitelma johtaa ihan toiseen suuntaan, joka niin kuin on hämmentävää sille perheelle ja siihen, että mihin niin kuin ollaan ylipäätään niin kuin menossa. Koska ihmiset ei tiedä toisistaan eikä siitä, että, niin kuin, että miten, mikä on vaikka se arviointi, mitä niin kuin tavoitellaan. Ja me nähtiin tämä niin kuin, no, nimenomaan ainakin isoissa kunnissa, että yksittäiset palvelut on muodostunut niin kuin aika omiksi kokonaisuuksiksi, ja jokainen palvelu tekee oman suunnitelman. Ja kun perheessä voi olla vaikka 3 lasta, ja jokaisella lapsella on ne omat suunnitelmansa, vanhemmilla on mahdollisesti omat hoitotahojen suunnitelmat ja verkostot, ja niin kuin joissain perheissä se voi olla täyspäiväistä työtä hoitaa sekä lapsen että omia pelkästään niin kuin verkostoja, viranomaisneuvotteluja. Mutta jotenkin siinä me toivotaan tai nähtiin ratkaisuksi se, että kyllä näissä tilanteissa niin kuin sen lastensuojelun pitää selkeästi ottaa niin kuin se verkostojohtaminen haltuunsa näiden perheiden kohdalla, niin kuin koko perheen verkostosta, koska kukaan muu näistä tahoista ei katso sitä koko kuvaa, sitä kokonaisuutta. Ja se on sen lastensuojelun tehtävä, katsoa niitä kaikkia verkostoja ja ottaa se verkostojohtaminen niin kuin sen perheen, sen lastensuojeluperheen kohdalla niin kuin haltuun perheen avuksi tai perheen rinnalla. Toki perhe itse niin kuin koordinoi niitä, mutta näissä, jos me puhutaan lastensuojeluperheistä, niin he voi olla jo hyvin uupuneita siihen koordinointiinkin. Ja tässä niin kuin sama asia ja huomio, että sen vuoksi sen niin kuin verkostokartan ja verkoston selvittäminen on tosi tarpeellista niin kuin hyvin varhaisessa vaiheessa. Et ketkä teidän perhettä on niin kuin auttamassa ja ketä tässä muuta on, kenen pitäisi olla täällä paikalla. Koska niin kuin nämä on usein monilapsisia perheitä ja sitten on niin kuin se palvelujärjestelmä, niin siinä on tosi suuri haaste. Joo, ja se lastensuojelun
se välittyy aika voimakkaasti, niin kuin se lastensuojelun kokemus, mikä varmaan tuossa Minna jo mainitsi, mutta jotenkin se lastensuojelun kokemus siitä, että vaikka niitä auttajatahoja oli lukuisia, palveluja oli lukuisia, niin silti lastensuojelu koki, että he jää yksin sen lastensuojelullisen asian kanssa. Ja näinhän ei saisi olla, koska kaikkien niiden auttajatahojenkin työhön kuuluu se lastensuojelu, ja jotenkin se pitäisi niin kuin löytää se yhteinen päämäärä ja se lastensuojelullinen niin kuin päämäärä, ja sitä pitää niin kuin sen lastensuojelun johtaa. Niin, ja ehkä se on niin kuin tuttua kaikille lastensuojelusosiaalityöntekijöille, että teet miten vaan, niin aina se menee väärin kuitenkin. Että siitä pitäisi päästä eroon, että tulkaa yhdessä miettimään meidän kanssa, mikä tälle lapselle tai perheelle olisi paras, että tehdään yhteinen suunnitelma, niin silloin myöskin niin kuin on helpompi saada muut sitoutumaan. Ja sitten siinä voi olla tietenkin, kun jokaisella toimijalla tai taholla on sitten omia niin kuin konkreettisia suunnitelmia sit ihan sen oman työnsä suhteen, mutta että se, niin kuin se lastensuojelun suunnitelma on kuitenkin se katto. Ja sen, minkä mä halusin vielä siihen loppuun muistuttaa, että kyllähän niin kuin jo lapsen oikeuksien sopimuksessa on se, että jos sitten ne tavoitteet ja päämäärät on ristiriitaisia, niin painavin on aina se lapsen etu, ja siihen me voidaan niin kuin vedota, ja lastensuojeluhan on se, joka sen niin kuin määrii. Ja sitten toisaalta niin saada mukaan ne yhteiset toimijat, että niin kuin, et tulkaa meidän kanssa yhdessä miettimään. Mikä. Meillä on tässä muutama minuutti, onko jollain jotain kysymistä? Tai kaikilla? Joo, siinä tiimissä, mitä mä koulutin Espoossa, niin herätti keskustelua se, että kun tämä sukupuu on tämmöinen terapeuttinen menetelmä ja väline, mikä herättää mahdollisesti paljon tunteita, surua ja semmoista työstämisen tarvetta, että miten niin kuin sosiaalityöntekijät osaavat olla niin kuin riittävän sensitiivisiä sen suhteen, että missä kohtaa ja millä syvyydellä siis jotenkin asioita piirretään ja tarkastellaan ja kenen kanssa. Että samalla lailla kuin te mainitsitte, että tiimiläiset kertovat omista suvuistaan sen verran, kun ovat valmiita, ettei sitä niin kuin runnota läpi. Ja että okei, sehän voi, niin kuin, että kun aloitetaan, niin se, että piirretään vaan, että ketä tässä on mukana. Mutta kun ruvetaan, että milloin sitten puhutaan kuolleista ja kadonneista ja millä lailla. Ja kenen, että se vaatii aika paljon kyllä sensitiivisyyttä se. Ja tämä on ihan hirveän tärkeä, mitä sä sanoit, koska me kerrottiin tässä aamupäivällä Leenan kanssa meidän tätä koulutusporukassa, että kun me käytiin tämän tiimin arvoja ja pelisääntöjä läpi koulutuspäivillä, niin suurin asia oli se tunteet. Kaikki halusi puhua tunteista. Miltä tämä tuntuu minusta, kun mä teen tällaisia asioita? Miten tämä vaikuttaa minuun työntekijänä ja miten me yhdessä jaetaan näitä asioita? Me puoli päivää käytettiin näiden asioiden miettimiseen. Ja mä suosittelen sitä kyllä kaikille lastensuojelutiimeille siitä, että mitkä on ne asiat ja mitkä kenenkin perheen kanssa käsitellään. Mutta jos meillä on hirveä kiire, niin silloinhan nämä asiat jää niin kuin sellaiselle tolalle, mihin niitä ei pitäisi jäädä. Ja vielä toi niin kuin herkkyys siinä, että tavallaan mitä ottaa esille ja missä vaiheessa ja miten asiakkaan kanssa, niin silleen niin kuin mä ajattelen kanssa, että kun sitten on niin kuin hieman saanut ehkä sen tiimin kautta niin kuin kokemusta sen sukupuun käytöstä, niin sitten voi arvioida tavallaan, että mihin tilanteeseen sen vie ja miten sen asiakkaan kanssa sitten niin kuin aloittaa sen työskentelyn. Mutta siinä mä kyllä rohkaisisin kuitenkin niin kuin tekemään sen, koska ne ihmisethän on elänyt sen oman elämänsä. Ja se sukupuun teko, niin se elämähän on heidät niin kuin ehkä traumatisoinut, mutta ei se sukupuun teko heitä enää traumatisoi, vaan he näkee siinä sit sen oman elämänsä vähän niin kuin kauempaa. Ja se voi jopa niin kuin joskus sitten helpottaakin, että näkee niin kuin jotain vähän isommassa kuvassa. Joo, mä jatkan täältä ja kiitos tästä esityksestä. Sen verran tuossa viittasitte siihen lastensuojelulakiin ja läheisverkoston kokoamiseen. Ja mä oon itse sitä ajatellut, että tämä systeeminen työskentely tuo sen tämän sukupuun kautta samalla lailla kuin puhuitte, mutta se tuo siihen sen työskentelyyn heti siinä alussa, kun lastensuojelulaki sitoo sen siihen ennen sijoitusta tehtäväksi. Ja mä ajattelin, että sillä on aika iso merkitys, että missä kohtaa sitä läheisverkostoa lähdetään niin kuin kartoittamaan ja kokoamaan. Mutta mä ajattelin, että se voisi olla yksi semmoinen avaus, tai että miten se sanotetaan sille perheelle, miksi tätä tehdään. Tässä on kyse
tästä. Ja sitä voi tehdä tosiaan, niin kuin sanoitte, että ihan sen verran siinä alussa, kun se on niin kuin mahdollista, että ei tule sellaista oloa, että ylitetään jotain rajoja siinä ihan työskentelyn alussa. Joo, jaatteko te muut tätä samaa näkemystä, kun me ajateltiin, että meidän mielestä se voisi olla ihan työkäytäntö siihen lähes verkoston selvittämiseen? No, mä voin ainakin omasta puolesta sanoa, että kuulosti kauhean tutulta toi, mitä kerroitte, ja samantyyppisellä koulutuksella ollaan. Oli systeeminen tiimi tai ei ollut systeemistä tiimiä, niin se olisi hirveän niin kuin hyvä menetelmä. Ja mä jäin miettimään tota teidän ideaa siitä, että sosiaalityöntekijät voi myös katsoa niin kuin, väestörekisteristä, niin mä ajattelin, että miten tämä menee yhteen siitä tästä keskustelusta, mitä ollaan käyty siitä, että tästä hypoteesien tekemisestä ja tehdään se yhdessä niin kuin perheiden kanssa. Että millaisissa tilanteissa, mä ajattelin, että se on varmaan tärkeää, että se on niin kuin myös määritelty, että millaisissa tilanteissa se on hyvä mennä sinne rekisteriin ja miten se tehdään suhteessa niin kuin perheiden kanssa. Tästä on varmaan tosi paljon eri niin kuin käsityksiä ja tapoja, mutta mä oon aloittanut lastensuojelun sosiaalityöntekijänä 2000-luvun alussa ja kyllä meillä oli ihan toimintatapana jo silloin katsoa sieltä järjestelmästä vähän, että ketä siihen kuuluu. Mutta eihän nääkään tässä koulutustiimissä ole systemaattisesti kaikkia käynyt, vaan sitä keskustelua on käyty aikaisemmin näiden perheiden kanssa jo, että ketä siihen läheisverkostoon kuuluu. Kunnissa voi olla eri tapoja toimia sen väestöjärjestelmän käytössä, mutta kyllä mun tuntemat tiimit, mitä nyt on aika monta, niin niissä on, käytetään väestötietojärjestelmää työvälineenä. Et kyllä ne 2000-luvun alusta kokeneet sosiaalityöntekijät, ketä on mun kanssa silloin ollut töissä, niin kyllä kaikki sitä käyttää ja edelleenkin. Niin, ja sitten mä ajattelin vielä niin kuin jatkaa tähän, että tavallaan viimeistään siinä vaiheessa, jos lapsi joudutaan sijoittaa, niin ne pitää ne tiedot, niin kuin, tai mä ajattelisin, että ne pitää tarkistaa sieltä väestörekisteristä, niin miksei sitten myös ennakoiden tavallaan siinä vaiheessa, kun tehdään sitä läheisverkoston selvittelyä. Tässä on tietenkin se ero, että täältä tiimistähän porukka voi siirtyä takaisin sinne sosiaalihuoltolain mukaiseen, koska joissain kunnissahan sosiaalityöntekijät vastaa kaikesta, myös siitä vammaispalvelusta ja sen alla olevista toimista. Että riippuu isosta kunnasta, että kuinka paljon nämä on pilkottu, nämä palvelut eri tekijöille. Mä vaan tarkennan sitä, niin kuin sitä teoreettista ajatusta sen takana, että miten tämä tehdään yhteistoiminnallisesti. Se pitää siis keskustella totta kai asiakkaan kanssa, että me tehdään nyt läheisverkoston selvittelyä ja kun tehdään sitä sukupuuta, että me katsotaan myös sitten väestörekisteritiedoista. Tai sitten, jos se on jo katsottu, niin kertoo, että me lastensuojeluviranomaisilla ollaan nämä tiedot katsottu. Vai miten sä ajattelet? Ja niinhän me käytiin sitä keskustelua, että näissä kohdissa niin oli katsottu. Mutta mun mielestä se tieto niistä perheistä oli kyllä käyty kaikissa näissä keisseissä, mitä me käytiin perheen kanssa jo aikaisemmin, että sitä sitten piirrettiin. Sanoitko sä Eeva sieltä sulla? Joo, eli mä kiinnostaisin etenkin toi yhteistyö noiden muiden yhteistyökumppaneiden kanssa, että olisiko teillä siihen jotakin vinkkejä, kun puhuitte tuosta, että lastensuojelun sosiaalityöntekijä on se verkoston vetäjä, ikään kuin kuitenkin eri yhteistyökumppanit määrittelee itse ne tavoitteet aika pitkälti, viittaa nyt niin kuin terveystoimeen, vaikka vammaishuoltoon, että niin lastensuojelun sosiaalityöntekijä, miten hän niin kuin siitä selviytyy, hän on kuitenkin viime kädessä vastuussa siitä lapsen tilanteesta, että lapsi saa ja perhe ne palvelut, joita tarvitsee. Mitenkä, onko teillä jotain vinkkejä tähän yhteistyöhön? No, tämä oli niinku se haaste, just, että miten se onnistuu. Me ajateltiin että, ja visioitiin, miten tämä voisi tehdä, niin me kutsuttaisiin niitä kaikkia verkostoja yhteiseen tämmöiseen tiedotustilaisuuteen, missä me kerrottaisiin myös niinku ihan lakipohjaa näille, mutta miten me tässä kunnassa työskennellään, ja se oli se meidän ajatus, koska
haaste oli siinä, että me ei saatu sinne samaan pöytään niitä kaikkia ihmisiä, jotka olisi ollut sen perheen kannalta oleellisia. Mutta jos joku keksii tähän ratkaisuun, niin mä luulen, että kaikki olisi tästä aika kiitollisia. Nyt meillä loppuu aika. Ja Elinalla oli joku, mutta mä vielä sanoin, että toi mun mielestä, niin kuin, on mun mielestä myös niin kuin siitä sosiaalityöntekijöiden, myös siitä itseluottamuksesta ja siitä, että me tiedetään, mitä me ollaan tekemässä. Meillä on se tiimi tukena, me viedään sitä. Tämä on nyt sen lapsen verkosto ja me kootaan tämä niin kuin sen mukaan, että me yhdessä määritellään, miten tämä palvelee tämän lapsen etua tai tämän perheen etua. Niin mun mielestä se rakentuu myös sitä kautta, että se sosiaalityö vahvistuu, kun luotetaan siihen meidän omaan tehtävään. Joo, mä jäin vielä kanssa miettimään sitä väestötietojärjestelmän käyttöä, että tämän läheisverkoston kartoittamisessa, niin tietenkään kaikki ne sukulaiset, joita sieltä väestötietojärjestelmästä löytyy, niin ei välttämättä ole ollenkaan läheisiä, eikä sellaisia, joista olisi, että osa niistä sukulaissuhteista voi olla myös vahingoittavia. Että mä en tiedä siis, no, niin, tätä, no niin aivan, joo, eli tätä varmaan hyvä vielä pohtia ja niin kuin vähän enemmän vielä auki jo, että miten se on niin kuin hyvä toteuttaa. Teillä on varmasti siihen parempia vastauksia, jos olisi enemmän aikaa tästä vielä keskustella. Se on ehkä se, niin kuin tuo myös uutta verrattuna siihen, miten ajatellaan niin perheterapiassa. Se on ehkä myös on niin kuin ehkä vähän tuo uutta siihen, että miten perheterapiassa ajatellaan sukupuun käyttö. Niin kuitenkin tässähän sitä me käytetään niin kuin lastensuojelullisessa kontekstissa. Ja silloin me myös käytetään sitä niin kuin lastensuojelun viranomaisina. Hei, kiitos teille tosi paljon. Ja tämä väestötietojärjestelmän tietojen käyttö, niin se on nyt hyvä semmoinen konkreettinen esimerkki siitä, kun työskennellään suhdetta luoden ja sitten on tavallaan se viranomaiskonteksti.